Hei, mun nimi on Saara Salo. Mä oon psykologi ja psykoterapeutti. Ja mä puhun tänään aiheesta, mitä on vanhemmuuden mentalisaatiokyky. Tämä luento on osa Tunnekeskeinen vanhemmuus -luentosarjaa. Mentalisaatiokyky ymmärtää ihmissuhteita on ihan oleellinen osa tunnekeskeistä vanhemmuutta. Mä pyydän sua katsomaan nyt tätä oheista diaa ja pohdin vähän itseksesi ensin, että mitä sä ajattelet, että tämä vauva tässä kuvassa mahtaa kokea tai ajatella tuossa tilanteessa tai millaisia tunteitahan toi vauva ilmaisee. Jos sun mielessä kävi, että toi on vähän vaikeeta, että eihän sitä oikeastaan voi tietää, mitä toinen tai tuo vauva tuossa kuvassa nyt ajattelee tai tuntee, niin hyvä asia. Mentalisaatio on tosi vaikeaa. Me ei koskaan nähdä toisen ihmisen mieleen suoraan. Me ei voida tietää, mitä toinen ihminen kokee, tuntee ja ajattelee ihan oikeasti. Me voidaan parhaimmillaankin vanhemmat arvailla, olla kiinnostuneita ja uteliaita. Ja se on hirveän tärkeä asia meidän vanhemmuudessa, koska se auttaa sitten meitä toimimaan vauvan kanssa ja isomman lapsen kanssa järkevillä tavoilla. Tässä on esitetty ajatuksia, että tämä vauva saattaa esimerkiksi miettiä, että tuntuupa rauhoittavalta tuo äidin kosketus tai rentoudunpa tässä vain. Ja nämä ajatukset pohjaa tuon vauvan ilmeisiin ja asentoon, levolliseen asentoon, mitä hän tuossa ilmaisee. Mentalisaatio ei ole vain toisen mieleen, oman lapsen mieleen kurkistamista. Se on myös kykyä pohtia ja ymmärtää, mitä itse kokee, tuntee, ajattelee toimiessaan lapsen kanssa. Ja tässä kuvassa näkyy ehkä esimerkkinä se, miten hirvittävän vaikeaa se monelle vanhemmalle on arkisissa tilanteissa. Mököttävän teinin edessä vanhemman mieleen tulee ajatus, mistä ihmeestä on kysymys. Ja kyky pohtia vähän, pysähtyä, ainakin jälkikäteen analysoida, että miltähän musta itse tuntui siinä tilanteessa. Mitä mä ajattelin, mitä mä koin, mitä mä tunsin. On äärimmäisen tärkeä osa myöskin toimivaa vanhemmuutta. Tähän kuvaan on nyt kirjoitettu esimerkkinä, että tietenkin se saattaa suututtaa, teini mököttää. Mutta sen takana voi olla hirveän paljon muitakin oloja ja tunteita. Epävarmuutta. Siellä voi olla oikeastaan surullinen olo esimerkiksi semmoisesta ajatuksesta, että niin, tässä mä nyt huudan raivoon mun teinille. Ja ne on just niitä asioita, mitä mä päätin itse aikanani, että mä en ikinä tee niin kuin mun oma äiti teki mulla. Ymmärtämällä omia ja lapsen kokemuksia, eli mentalisoimalla, me voidaan kuitenkin päivittäin vaikuttaa siihen tapaan, miten me toimitaan. Me ollaan parempia vanhempia, kun me harjoitellaan tällaista mentalisaatiokykyä. Ja se on todella kykyä ymmärtää sekä lasta, yrittää ymmärtää, että minkä takia lapsi käyttäytyy niin kuin käyttäytyy. Käyttäytyminen ei ole koskaan sattumanvarasta. Siellä on aina takana tunteita, siellä on ajatuksia, siellä on pelkoja. Ja ihan samalla tavalla mentalisaatio tarkoittaa myös kykyä ymmärtää itseä vanhempana, mitä meidän mielessä milloinkin liikkuu. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että pelkkä semmoinen käyttäytymisen havainnointi ja lapsen tarkkakin seuraaminen arjessa, että se ei riitä toimivaan vanhemmuuteen. Miksei se riitä? No ehkä se syy tulee juuri siitä, että se sama käyttäytyminen voi pitää sisällään ihan todella erilaisia kokemustiloja. Jos lapsi käyttäytyy huonosti, taapero kiukuttelee, heittää kurahanskat seinään ja on haastava vanhemmalle. No, voi olla, että lapsi on vihainen, voi olla, että lapsi on kiukkunen. Vanhemmalle voi tulla ajatus, että se on ilkeä tai se kiusaa mua jopa tahallaan. No, ehkä joskus niinkin voi olla. Harvemmin lapset tahallaan vanhempia kuitenkaan yrittävät kiusata. Se voi olla kuitenkin myös sitä, että tämä lapsi on surullinen. Se voi olla sitä, että kaverit ei ole huomioinut ollenkaan päiväkodissa. Se voi olla sitä, että
hän on väsynyt, nälkäinen. Siellä voi olla hirveän monenlaisia kokemustiloja sen samalta näyttävän käyttäytymisen takana. Ja sitä toimivaa vanhemmuutta on juuri se, että ei reagoi välittömästi siihen ilmikäyttäytymiseen, esimerkiksi kiukustuu lapselle ja me ojentamaan lasta, vaan ensin pysähtyy, katsoo vähän tarkemmin lasta ja pohtii, mentalisoi, että mitä hän toi nyt yrittää mulle kertoa. Ja muistetaan vielä se tietenkin, että pieni lapsi hirveän vähän osaa kertoa sanoilla, että miltä hänestä tuntuu, tai ei osaa pyytää, mitä hän oikeastaan itse tarvitsisi tietyissä tilanteissa. Voidaankin sanoa, että hyvä mentalisaatiokyky on toimivan vuorovaikutuksen ja toimivan vanhemmuuden perusta. Me tarvitaan sitä ihan joka päivä. Se ei ole helppoa. Se on sellainen taito meissä vanhemmissa, jota me joudutaan harjoittelemaan ihan päivittäin. Ja erityisen haastavaa se on kaikille silloin, kun lapsi ilmaisee negatiivisia tunteita. Oli lapsi ihan minkä ikäinen tahansa. Se liittyy siihen, että me ihmiset reagoidaan negatiivisiin tunteisiin aika voimakkaasti. Ne tarttuu meihin, ne laskee meidän mentalisaatiokykyä. Stressi, joka liittyy kielteisiin tunteisiin, on mentalisaation myrkkyä. Meidän etuotsalohko, joka auttaa meitä yleensä pohtimaan ja valitsemaan erilaisia järkeviä vaihtoehtoja käyttäytymiselle, niin se lakkaa toimimasta silloin, kun me koetaan vanhemmuuden stressiä. Se on tosi inhimillistä, se on tosi ymmärrettävää. Mutta tietenkin meillä aikuisilla on sitten kykyä myöskin säädellä stressiä ja kuumien tilanteiden jälkeen pysähtyä, ainakin niiden jälkeen pysähtyä ja miettiä, että mistä oikeastaan oli kysymys. Ja alkaa kurkistella sinne sen kielteisen käyttäytymisen taakse. Ja tässä on nyt esimerkkinä otettu erilaisia vaihtoehtoja, että miten samalta näyttävän käyttäytymisen takana voi olla todella erilaisia kokemustiloja, jotka johtaa ihan hirveän erilaiseen toimintaan myöskin vanhemmuudessa. Tätä se kiukutteleva lapsi on se nyt sitten taapero tai vähän isompi lapsi. Lapsi vastustaa, uhmaa vanhempaa. Vaikka kaupassa saa kiukkukohtauksen siinä kassoja edeltävässä jonossa. Jos on sellaista tyypillistä vastustusta, että vanhempi sitten pohtii ja vähän katsoo tilannetta ja päättää, että tämä on nyt tämmöistä uhmaa, 4-vuotias uhmaa, kokeilee rajoja, niin se miten hän toimii viisaasti on usein niin, että hän pitää rajat. Hän on selkeä, hän ei luovu siitä, että karkkipäivä on lauantaina ja nyt sä et voi mennä hakemaan nyt niitä nameja sieltä niin paljon kuin haluat. Hän uskaltaa tehdä niin, hän uskaltaa haastaa tätä 4-vuotiaasta, koska kyse on siitä, että tämän ikäinen hakee rajoja myöskin uhmalla ja vaan semmoisella toistuvalla selkeydellä vanhemmat opettaa lapselleen tunteiden säätelyä. No, jos se sama tilanne, samalta näyttävä tilanne kuitenkin esimerkiksi pitää taustallaan sitä, että tämä lapsi onkin neurologisesti, hermostollisesti ihan ylivirittyneessä tilassa. Sanotaan vaikka reagoi niin kaupan kirkkaisiin lamppuihin, alkaa olla levoton, juoksentelee siellä pitkin hyllyjä ja vaikuttaa ikään kuin uhmaavan vanhempaa. Mutta kyse ei olekaan siitä, että uhmaisi niitä vanhemman sääntöjä. Lapsi on ylistimuloitunut aistimuksiltaan. Tällöin pelkästään se, että sanotaan ne rajat ja annetaan seuraamuksia, rangaistuksia lapselle, ei missään tapauksessa riitä, vaan vanhemman on hyvä ymmärtää se, että esimerkiksi tämä lapsi tarvitsee stimuluksen vähentämistä, viedään pois sieltä kaupasta, otetaan pois sieltä kirkkaiden lamppujen ääreltä, sanotetaan lapselle sitä, että ne varmaan tuntuu epämukavilta. Kiinnitetään lapsen huomioon muualle, ei keskitytä siihen rajan asettamiseen ja siitä keskusteluun. Se saattaa olla paljon toimivampi keino ja rauhoittaa lapsen. No sit voi olla kolmantena vaihtoehtona voi olla vielä sellainen, että lapsi on kokenut jotakin pelottavaa, lapsi onkin pelästynyt siinä hetkessä, siinä tilanteessa tai joskus aikaisemmin ja se aktivoituu lapsen mieleen. Ja lapsi alkaa sen pelon ja hädän sanelemana reagoimaan levottomasti. Ja tällöin vanhempi toimiikin vastustamisen edellä ihan toisella tavalla. Nyt ei aseta rajoja, nyt ei ruveta siirtämään lapsen huomiota muualle tai vähentämään ärsykkeiden määrää. Tällöin lapsi tarvitsee lohdutusta. Hän tarvitsee sylin, hän tarvitsee rauhoittamista, hän tarvitsee ehdottomasti vastaan tulemista siinä
ulkoisesti kiukulta näyttävässä tilassa. No, näiden eri vaihtoehtojen hahmottaminen voi olla äärimmäisen vaikeaa, kuten sanottu tuossa aikaisemmin. Oleellista on se, että vanhempi avaa mieleensä sen valikon, että erilaisista asioista voi olla kysymys saman lapsen kohdallakin. No, mistä voin vanhempana tunnistaa oman mentalisaatiokykyni hetkelliset romahtamiset? Stressitilan monitorointi, havainnointi on tietenkin hirveän tärkeää. Että kun olet väsynyt, kun olet nälkäinen, niin se on vaan totta, että silloin lapsen havainnointi ja ymmärtäminen ja sun oman itsenkin on vaikeampaa. Toinen semmoinen asia, mihin kannattaa kyllä kiinnittää huomiota, että jos tulee semmoista ehdotonta varmuutta omaan mieleen, että mä tiedän, mistä on kysymys, mä tiedän, mitä tuo lapsi ajattelee tai kokee tai tuntee, niin se on usein merkki heikosta mentalisaatiosta, koska me ei voida tietää, mitä toinen kokee ja tuntee. Me voidaan arvailla ja tehdä havaintoja, ottaa selvää, olla uteliaita ja kysyä ja tarkistaa lapselta. Ja näihin ehdottoman varmoihin tulkintoihin usein liittyy se, että ne on negatiivisia, ne on kielteisiä. Vanhemmalla tulee ajatus, että tahallaan toi kiusaa, tahallaan toi ärsyttää. Näistä on hyvä napata itseään kiinni ja vähän kyseenalaistaa, että onkohan se nyt ihan noinkaan. Samalla tavalla, jos huomaa, että alkaa oikeuttaa semmoista omaa kielteistä käytöstä, omaa kiukuttelua, omaa ärtyneisyyttä, panettelua, haukkumista, alkaa selitellä sitä, että se on vain nyt noiden muiden vika, että mä näin toimin, varsinkin vanhemmuudessa, niin silloin usein on kyse siitä, että oma mieli on liian stressaantunut, ei pysy mielessä, mieli ei mentalisoi toisen ihmisen, tässä tapauksessa lapsen kokemuksia. Lisäksi ehkä sellainen muiden syyttely ja vastuuttaminen omista hankalista oloista kuuluu myös heikkoon mentalisaatioon. Tulee sellainen tunne, että muut koko ajan tahallaan kiusaa ja tahallaan vaatii, tahallaan ärsyttää. Tietenkin on tilanteita, missä näin voi olla jopa oman lapsen kohdalla, mutta jos se valtaa kokonaan mielen, niin silloin usein on kyse siitä, että mieli ei mentalisoi. Vastaavasti, mistä tunnistat sitten vanhempana sen hyvän mentalisaation, se mitä voit itsessäsi vaalia ja olla tyytyväinen, kun siihen pääset. No, hyvä mentalisaatiokykyyn, siihen, että pysyy toisen kokemus riittävästi sun mielessä, liittyy myös se, että vaikka ilman muuta me vanhempina suututaan ja kiihdytään niissä kuumissa tilanteissa, ärsyynnytään omille lapsille, niin me kyetään säätelemään omat hankalat tunteemme myös riittävän nopeasti pois. Me ymmärretään, että lapsi ei tahallaan meitä halua ärsyttää. Me kyetään havainnoimaan toista. Tässä tapauksessa nimenomaan puhutaan lapsesta. Hetkeksi pysähtymään, katsotaan mitä se lapsi oikein tekee, mitkä sen ilmeet on, mitä se mahtaa oikein tuossa tilanteessa kokea, mitä se yrittää viestiä. Etsitään vaihtoehtoisia näkökulmia. No, mulle tulee mieleen, että se nyt on vihainen ja haluaa kiusata veliä. Mitäs muuta tuosta saattaa olla takana? Keskustellaan kumppanin kanssa, keskustellaan jonkun toisen aikuisen kanssa, vaikka päiväkodin opettajan kanssa, miten hän on nähnyt lapsen ja miten hän ymmärtää samantyyppisiä tilanteita. Me korjataan mahdollisia oletusvirheitä. Lapsellekin voi sanoa ihan suoraan, että tiedätkö, että äiti luuli, että sä tahallaan yritit kiusata, mutta mä ymmärsin sua väärin, mä oon pahoillani. Korjataan, pyydetään anteeksi. Pidetään silti kiinni ihan asianmukaisesti niistä rajoista, mitkä siihen tilanteeseen kuuluu. Ei tehdä sellaisia yleistyksiä ikinä lapsesta, vaan että meillä on tilannekohtaisesti pystytään tarkastelemaan, että jossain tilanteessa lapsi toimiikin hankalasti ja siihen pitää puuttua, mutta ei kaikissa tilanteissa. Mentalisaatiota kannattaa harjoitella. Niin kuin tuossa aluksi todettiin, niin se on kyky, joka vaihtelee päivittäisenkin stressikuorman myötä. Me jokainen saadaan vanhempana itsemme välillä niin kuin napattua kiinni siitä, että tuossa se mun mentalisaatiokyky todellakin katkeili. Tuossa se taas toimi hyvin. Mutta semmoinen aktiivinen harjoittelu on kotona tärkeää. Pysähdy. Anna itsellesi aikaa säädellä omia tunteita, stressiä alas. Kato lasta, havainnoi lasta, pohdi. Ja isomman lapsen kohdalla kysy lapselta. Äiti arvelee, että sä oot pahalla päällä tai sua surettaa. Tarkista.
Älä kuitenkaan vastuuta lasta liikaa analysoimaan omia tunteita. Pienet lapset ja vähän isommatkin kouluikäisetkin, ei ne osaa kauhean paljon vielä eritellä, että mikä se heidän olotila on ja mitä he ajattelee. Oo kumppanina, auta lasta myös itseä pohtimaan omia kokemuksia. Älä kuitenkaan vastuuta lasta liikaa kertomaan omista ajatuksistaan ja tunteistaan. Muistetaan, että pienet lapset ei vielä hirvittävän hyvin osaa eritellä omia kokemuksiaan, vaan he nimenomaan tarvitsee kumppanikseen aikuisen, joka auttaa heitä puhumaan tunteistaan ja jäsentämään nimenomaan niitä omia hankalia olojaan. Ihmetellään yhdessä, voisiko olla kyse siitä, että sua harmitti, mitä aamulla tapahtuu. Voisiko olla kyse siitä, että sä oot väsynyt ja nyt sua kiukuttaa. Mitä ikinä se onkaan. Pohdi myös omaa itseäsi, ymmärrä omaa mieltäsi, mitä sussa tapahtuu, kun kohtaat lapsen vastustusta, vetäytymistä, uhmaa. Minkälainen stressin säätelijä sä olet vanhempana. Missä tilanteissa arjessa on sulla suuri riski pudota ei-mentalisoivaan tilaan? Onko ne aamutilanteita? Joillekin ne on kotiintulotilanteet siinä kello 5 aikaan. Joillakin iltatilanteet. Me ollaan ihmisinä erilaisia. Koeta auttaa itseäsi löytämään näissä tilanteissa sulle sopivia säätelykeinoja. Ylipäätään sen pohtiminen, että mikä auttaa just sua vanhempana tunnesäätelyssä ja siinä, että sä voit asettua lapsesi pohdintaan, on tärkeää. Ja tähän lopuksi mä haluan sanoa sen, että todella jokainen vanhempi, jokainen meistä menettää mentalisaatiokykyään stressaavissa hetkissä. Se on tavallista ja sitä tapahtuu ihan koko ajan. Mutta harjoittelu ja näistä asioista tietoiseksi tuleminen on tärkeää ja se auttaa luomaan parempaa tunnesuhdetta omaan lapseen. Pysähtymällä näihin tilanteisiin ja pohtimalla niitä, niin syntyy luottavaisempi suhde. Kiitos.